Hei, nimeni on Bernd Holmström ja tulen tänään kertomaan teille, kuka tarvitsee testamentin ja miksi. Selvä on, että ihmisellä, jolla on paljon omaisuutta, voi tehdä testamentin, mutta on olemassa paljon muitakin tapauksia, milloin testamentti on hyvä tehdä. Ensinnäkin semmoinen tilanne, että lähimmäiset sukulaiset ovat kaukaisempana kuin serkut. Serkut ovat nimittäin ensimmäiset, jotka eivät peri. Niin jos lähimmäiset sukulaiset ovat kauempana kuin serkut, valtio perii kaiken. Ja jos tämä ei sitten olisi toivottu lopputulos, niin on syytä ehdottomasti tehdä testamentti. Toinen tapaus on, jos ei ole omia lapsia. Lapsilla on nimittäin oikeus saada lakiosansa. Tulen kertomaan tästä myöhemmin toisessa videossa. Mutta jos ei ole lapsia, niin on mahdollisuus päättää, kenelle omaisuus menee. Veljellä tai veljen lapsilla ei ole mitään oikeutta vaatia joku tietty omaisuus, vaan he saavat tyytyä siihen, että omaisuus on testamentattu jollekin toiselle. Sitten on se tapaus, että on aviopuolisot ja ne haluavat suojata toisiaan. Silloin tehdään myös hyvin usein testamentti. Tästäkin tulen kertomaan myöhemmin. Sitten jos on lapsia, mutta jostain syystä ei haluta, että lapsien aviopuolisot saavat niin sanottu avio-oikeus testamentattuun omaisuuteen, niin silloin tehdään myös testamentti, joka poissulkee tämä avio-oikeus. Se on hyvin tavallista. Ja viimeksi semmoinen tapaus, että on uusi perhe, sinun lapset, minun lapset ja entiset lapset, niin halutaan vähän rajata se osuus, mikä lapset perivät. Ja tässä on silloin se minimiosuus, joka lapsille menee, tämä lakiosa. Mutta tietysti täytyy olla jonkin tyyppinen omaisuus, että kannattaa testamenttia tehdä. Mutta se on hyvin tärkeää muistaa, että vaikkakin on tehnyt testamentti, niin tämä testamentti ei millään tavalla sido elinaikana. Testamentti saa tehdä uudestaan milloin tahansa, se saa muuttaa, ja vaikka olet testamentannut jotain tietylle henkilölle, niin voit elämäsi aikana käyttää sitä omaisuutta niin, että jäljellä ei ole mitään, ja tämä todetaan vaan sitten sinun jälkeen, että mitään ei sitten jäänyt. Sinä päätät, mitä teet omaisuudesi kanssa. Tulen kertomaan enemmän tästä uudessa kirjassa, joka julkaistaan ensi vuoden aikana. Perintö ja testamentti. Luultavasti käännösversio tulee ensi vuoden loppupuolella. Mutta kannattaa katsoa kotisivuni ja Smilanova.fi, johon tulee tietoa sitten tästä kirjasta myöhemmin. Kiitos.